Lehtokin voi vielä jossakin tapauksessa lukota sivusuun lipsahtaa. Nyt tullaan maaliin. Viitteistä toivottavasti parhaimmillaan. Nyt tulee Saipa ja tulee vaan. Kolmella kahta vastaa sieltä painaa läpi Harri Silgren. Silgren tulee maalille saakka, jättää siihen kiekkoa. Ei onnistu, kuten nyt tulee puolustuksen laukaus lähtee, mutta kiekko. Sitten Koivisto, Toni Koivisto tulee hyvin, tulee läpi Saipa. Mikas Kyttä painaa siinä tyhjää kaistaa, jättää kiekko puolustukseen. Hieno kuvio ja Masulta huijaa siinä. Päästään ylivoimakuvioita myllyttämään maali edestä, pääsee Pakalahti uutamaan ja uudestaan. Se on vähän hankala nimi meikäläisen suuhun, mutta eiköhän se sinne mahdu. Pasi Saarela, kiekko viivaa Lotkoselle ja Lotkoselle haetaan pyssypaikkaa. Kiekko kulmaa muutama sekunti enää jää, hyvä jäljellä. Läntti pelaa viivaa, Laaksosen kuti lähtee ja tolppa soi! Oi, Torkki on siinä kyllä lähellä. Kulta epäonnistuu, nyt on Kivenmäki menossa ja Kivenmäki pääsee siitä keskeltä läpi. Nyt on paikka Marko Kivenmäellä. Oi, Marko Kivenmäki on siinä ja sitten on vielä toinen paikka, mutta ei. Torkki tuo yli punaisen ja tuo yli vastustaja sinisen ja nyt on Saipalla kyllä jokin pahasti. Vielä Torkki tuo aina kiekon maalille saakka, sitten mies törmää tuo maalitolppa ja sitten vielä Bäckström hakkaa siellä Torkkia. Ja kyllä Bäckström tuosta jäähyy ansaitsee minun mielestäni aivan yhtä suurta. Koko yleisö nyt sitten mukaan. Hyvältä näyttää. Saarella pistää kiekkoa luukulle ja se pomppaa maaliin! Pienellä onnella ja Tuurin ja Rouva Fortunan avustuksella Lukko siirtyy johtoon 1-0. Ja se on riemukas ylivoimamaali ajassa 18.38. Aivan kuin pelattaisiin ylivoimaa siltä tällä hetkellä. Näyttää ne yllättää hieno syöttö. Tulee kahdella yhtä vastaan Kaipainen itse ja laukaus lähtee. Ja vielä tullaan maali eteen. Vahvasti sieltä Kaipainen vieläkin Saipan rangaistus. Laukaus lähtee vielä Laaksonen ja hyvä paikka ja... Hei! Loistava tilanne siunaantui Ismo Kuoppalalle, mutta... Ja vieläkään ei verkko soi. Kaipainen, hyvä syöttö Heinäselle ja voi pahuus sentään. Nyt on Saipan maali tyhjänä. Onnistutaanko sinne kiekkoa pujottamaan? No ei onnistu. Kauppinen ja voittaa se Saipalla. Nyt tulee Tikkanen. Laukaus lähtee. Poveria taitaa tarpeen tulee löytyä, nyt tulee Majulda ja laukaus lähtee, mutta Ville kiire, mutta ärhäkkänärhi hoitaa hienosti tuonkin tilanteen. Jokke Heidenen, laukaus lähtee ja se livahtaa maaliin, sieltä se livahtaa Bäckströmin suojuksen alta kuin varkain ja vaeltava aave tuolla Saipan maalilla joutuu toisen kerran tämän ottelun aikana nöyrtymään. Niin se on, että Jokke Heidenen sitten helposti Bäckströmin loppujen lopuksi yllättää. Siinä käy Niklakselle inhimillinen erehdys. Ei ole onni myötä ja eihän Kuoppala mikään maalintekijä ole. Mies on puolustaja pelaaja. Joskus vähän hyökkäävä sellainen, mutta ei se mitään. Nyt tulee Saipa maalin päähän ja tämä voi vielä tämä homma tästä muuttua toisenlaiseksi. Kuoppala. Siinä oli sitten... Ollaan enää kesälomaa, koittaa lamperantalaismiehille. Masulda kiertää maaliaa 10 sekuntia pudotuspeleihin. Että Lukko jatkaa pelejään playoffeissa ja jatkaa niitä pelejä Tapparaa vastaan. Ja... Tämä on tullut 2-1 Lukon voittoon.